Moi! Mä oon Matikka Pirkko ja tällä videolla katsotaan, mitä tarkoittaa, kun lääkelaskuissa joskus lukee tälle, että lisätään ad, vaikka lisätään ad 5 millilitraa. Otetaan tähän esimerkiksi tällainen tehtävä, jossa kysytään lääkeliuoksen pitoisuutta. Lääkeaine on jauhepakkauksessa. Sairaanhoitaja lisää 50 mg kuiva-ainepakkaukseen ad 5 ml keittosuolaliuosta. Mikä on lääkeliuoksen pitoisuus yksikössä milligrammaa per millilitra? Aloitetaan siitä, että mietitään, mitä tässä nyt tarkoittaa tuo lisää ad 5 ml keittosuolaliuosta. Sairaanhoitajalla on jokin astia, johon se ensin laittaa 50 mg kuiva-ainepakkauksen. Tuo mikä on keltaisella, niin se on nyt sitä kuiva-ainetta, eli sellaista jotain jauhemuodossa olevaa lääkeainetta. No sitten sinne lisätään ad 5 millilitraa keittosuolaliuosta. Se tarkoittaa sitä, että sairaanhoitaja katsoo tästä mitta-astiasta tai mittalasista, missä kohtaa on 5 millilitran raja. Se on vaikka tossa. Ja se rupeaa kaatamaan sitä keittosuolaliuosta tuonne, kunnes tätä koko huttua on tuohon 5 millilitran rajaan asti. Eli nyt on se tilanne, että tätä koko liuosta on yhteensä 5 millilitraa. Siellä lääkeainetta on 50 milligrammaa ja liuosta on 5 millilitraa. Eli tuon ad-merkinnän sen voisi ajatella lyhyesti, että se on vaan sama kuin asti. Että sitä keittosuolaliuosta kaadetaan 5 millilitraan asti. Eli kunnes sitä koko huttua on 5 millilitraa. Jos otetaan joku vähän tutumpi esimerkki tuosta astikaatamisesta, niin voitaisiin vaikka sanoa, että 2 dl mehutiivistettä lisätään vettä ad 1,5 litraa. Tuo siis tarkoittaisi sitä tilannetta, että aluksi sinne mehukannuun mitattaisi 2 dl mehutiivistettä ja sitten kaadettaisiin perään vettä niin paljon, että sinne tulee yhteensä 1,5 litraa sitä valmista laimennettua mehua. Jos vaikka mehukannussa 1,5 litran määrä olisi tuossa kohtaa, niin kaadetaan sinne vettä niin paljon, että tulee yhteensä 1,5 litraa, kun lasketaan yhteen tuo tiiviste ja sitten veden määrä. Eli tuossakin tapauksessa se koko laimennetun mehun määrä on 1,5 litraa,
vähän niin kuin tässä tehtävässä, kun sairaanhoitaja lisää ad 5 millilitraa keittosuolaliuosta, niin sekin tarkoittaa sitä, että sitä koko liuosta on lopussa 5 millilitraa. No sitten, jatketaanpa eteenpäin. Tässä tehtävässä kysytään, että mikä on lääkeliuoksen pitoisuus yksikössä milligrammaa per millilitra. Se tarkoittaa nyt sitä, että halutaan tietää, montako milligrammaa lääkeainetta on yhdessä millilitrassa tuota liuosta. Eli jos kysytään, että mikä on lääkeliuoksen pitoisuus yksikössä milligrammaa per millilitra, niin halutaan tietää, montako milligrammaa lääkeainetta on yhdessä millilitrassa tuollaista liuosta. No mietitäänpäs. Nyt tätä liuosta on yhteensä 5 millilitraa ja se määrä sisältää lääkeainetta 50 milligrammaa. Montako milligrammaa on silloin yhdessä millilitrassa tätä liuosta? Jaetaan viidellä ja saadaan selville, että yhdessä millilitrassa liuosta on 10 milligrammaa lääkeainetta. Ja tästä sitten seuraa se, että tuo kysytty pitoisuus on 10 milligrammaa per millilitra. Nyt jos katsotaan vähän tarkemmin tätä lääkelaskua ja mietitään, että minkälaisia lääkelaskut nyt sitten on verrattuna tavalliseen tuttuun koulumatikkaan. Kun tätäkin laskua katsoo, niin täällä on aika vaikeita tapoja sanoa jotain asioita. Siellä on tuo ad, joka ei kyllä muualla oikein tule vastaan, paitsi lääkelaskuissa. Sitten siellä puhutaan liuoksen pitoisuudesta yksikössä milligrammaa per millilitra. Yksi, mikä saattaa myös hämätä, on tuo puhe keittosuolaliuoksesta, mikä sekin nyt sitten on. Eli tässä tarinassa itsessään on sellaisia osasia, jotka tuntuu vähän vierailta ja eksoottisilta. Mutta sitten kun katsotaan, että mitä tässä lopulta laskettiin, minkä verran täällä oli matikkaa, niin eihän me lopulta muuta kuin jaettu viidellä tuo 5 millilitraa ja jaettu viidellä 50 milligrammaa. Tässä on nyt semmoinen tilanne, että tämä lasku näyttää vaikealta, mutta sitten se mitä lopulta laskettiin oli se, että jaettiin viidellä. Et ei se ollutkaan niin ylivoimasta se matikka, se vaan, että tuo tarina oli se, mikä oli vaikea. Ja tällaisia lääkelaskut usein on. Hankalinta saattaa olla ymmärtää se, että mitä tässä kysytään tai mitä tässä tilanteessa tapahtuu, mutta sitten taas se, mitä lasketaan, ei ole mikään supervaikea juttu. Sairaanhoitajien valintakoen matikan kanssa on pikkusen sama homma. Sekin saattaa vaikuttaa tosi vaikealta, mutta sekin on sellaista matikkaa, että kyllä se on mahdollista oppia. Nyt elokuussa alkaa seuraava matikkapirkon valintakoevalmennus ja se kestää 10 viikkoa. Jos oot hakemassa sairaanhoitajaksi ja tarvit apua sen valintakoen matikan kanssa, niin katso tämän videon kuvauksesta, miten voit varata paikan siihen mun seuraavaan valmennukseen tai miten voit kysyä siitä lisää, jos se kiinnostaa sinua. Elokuun tokalla viikolla luultavasti aloitellaan, niin elokuun ekalla viikolla tarvitsee kyllä sitten jo tietää, että haluuko lähteä mukaan, jos haluaa sen valmennusjunan kyytiin. Kiitti, että katsoit tämän videon ja nähdään seuraavalla videolla. Moikka!